Champion Door tarjoaa tehokkaan ratkaisun paloturvallisuuden kehittämiseen. Kotimainen Champion Door palo- ja savusulkuovi estää tehokkaasti palon leviämisen palo-osastosta toiseen. Lasikuitu- ja teräslankavahvisteinen kangasovi rullautuu alas suojakotelosta palon tai savuhälytyksen sattuessa. Oviin voidaan tarvittaessa lisätä oma paloilmoitinkeskus sekä savu- ja lämpötunnistimia ja hälyttimiä. Ovien kotelot ovat kirkkaaksi sinkittyä profiloitua metallia. Kotelot on saatavissa myös pintakäsiteltyinä eri väreihin. Palo-oven metalliosat valmistetaan automaattilevyn työstökeskuksilla. Laserleikkaus mahdollistaa tuotteiden yksilöllisen mitoituksen. Palo- ja savusulkuoviamme löytyy useista teollisuushalleista. Muita yleisimpiä asennuskohteita ovat ostoskeskukset, museot, hotellit, oppilaitokset sekä lentokentät ja parkkihallit. Champion Door palo-ovien etuja ovat pieni tilantarve ja keveys. Ovet voidaan integroida rakenteisiin huomaamattomasti, jolloin ne ovat näkymättömissä, kun niitä ei tarvita. Palo-ovet toimivat, vaikka virta olisi katkennut. Tässä esimerkkikohteessa paloluokitus on EI30 sprinklerikastelulla. Champion Door CDFE 120 on testattu ja koepoltettu VTT:n laboratoriossa EN 1634-1 palokestävyysstandardin mukaan. Ovet täyttävät kaikki niille asetetut vaatimukset ja ylittää kaikki E120-luokan vaatimukset. Ovet täyttävät myös luokan EV20 1,5 metrin suojaetäisyydellä ilman sprinklerin kastelua. Mä olen Sampsa Pesonen L2-paloturvallisuudesta ja toimin paloteknisenä suunnittelijana ja pääsääntöisesti suunnitellaan rakennushankkeiden palotekniikkaa ja sitten jonkin verran paloteknistä konsultaatiota erilaisissa hankkeissa. Tavarataloissa, joissakin tuotantolaitoksissa, varastoissa ehkä vähän rajoitetummin ja sitten no jonkin verran on pysäköintilaitoksissa käytetty. No kyllä se yleensä helpottaa, että siinä ei tarvitse löytää niin paljon tiloja tai erikoisratkaisuja niin kuin tavallisilla perinteisillä oviratkaisuilla sitten joutuu tekemään. Kyllä joo, ihan hyvin voidaan pois. Niin kuin, no, minähän en mitään hyväksy, mutta kyllä niin kuin nähdäkseni voisi ihan hyvin käyttää. Että itse asiassa ihan hyvä idea. Monta kertaa siinä on tämmöisessä paloikkunassa on se ongelma, että sitä ei voida avata. Ja tämähän mahdollistaisi avattavan ikkunan sitten. Navetan ja käsittääkseni rehuvaraston välissä on joskus ollut osastointeja. Että näissä on isoja ovia, jotka on monta kertaa toteutettu sitten ihan tällaisella tavallisella lämpöeristetyllä ovella. Ja siihen kyllä tämmöinen paloluokiteltu ovi olisi varmaan parempi ratkaisu kuin joku uretaanitäytteinen ovi.
Paremman paloturvallisuuden puolesta. Champion Door.